Loistavaa, että et ole täällä näin paljon. Mä haluan jakaa teille yhden pienen runon, minkä mä kirjoitin tässä tunti sitten. Eduskunnassa ainakin 100 valheiden myyjää, kansa siihen muka täällä syypää. Te porvarinne täällä pitäis ryöstää, Viva la Revolution, me teet vittu syöstää. Kiitos. Terve. Mä tulin tänne itsenäni yksin kaverin kanssa. Mä olen todella vihainen. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun pahoitella sitä, että mä tahdon jakaa tämän teidän kanssa. Ehkä se auttaa mua. Mä tulin tänne vapaakauppasopimuksen takia. Ja mä oon raivoissani. Missä on kohtuus? Että ihmiskunta on päässyt tänne asti ja meillä on tämmönen väliaikainen häiriö käynnissä, joka on tämä vapaa raha ja yksityinen raha, joka toimii yli valtion, yli kansalaisten, jättää paskat meidän maksettavaksi, kulkee valtion yli ja jättää kaiken vastuun meille ja meidän maksettavaksi. Ja nyt nämä yksityinen raha pyrkii saatana hakemaan patentteja ruualle! Ei vittu nakkimakkaralle, vaan vittu viljalle! Missä on kohtuus? Missä on kohtuus? Saatana! Tämä yksityinen rajaaja tuolla on vihollinen! Vihollinen, joka toistaa mantraa, naureskelee aamiaiskokouksessa siitä, että tämä on harmiton sopimus! Toistaa vuodettua, salaa vuodettua, pörkele PR-taktiikkaa siitä, että kaikki vallanpitäjät selittää ja toistelee, että tämä on täysin harmiton sopimus. Tämä on täysin harmiton sopimus. Tästä ei tule juurikaan mitään seuraamuksia. Tämä on riskitön sopimus. Herra Jumala, että paskiaiset valehtelee. Paskiaiset haluaa Eurooppaa. Ja mistä ne tunnistaa ne viholliset? Siitä, että kun niitä kysytään, niin ne ei vastaa. Ne ei kerro, mitä ne aikoo tehdä. Ne ei kerro, mitä ne on tehneet. Saatanan rosvot! Hyi! Hyi!